Terve, ette ikinä arvaa mitä mä löysin. Mörkät oli vissiin unohtaneet takapihalle tän. Miksi? Ei voi olla totta. Isma, kiitos. Miksi? En ois tiennyt mitä olisin tehnyt, jos en mä ois tätä saanut takaisin. Me ollaan pääsemässä niiden jäljille. Ai jaa, kenen jäljille? Kyllä mä oon kans yks varsinainen telkkari. Meidän telkkari. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? Miksi, Ismo? Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. Miksi? Semmosta. Ismo, onks tää totta? No mitä väliä sillä on? Onhan teillä vakuutus. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei, mulla on velkoja. Oi saakeli tätä elämää! Mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Mä rakastan sua, Tania. Miljoona roosua. Miljoona roosua.